No niin, morjesta. Morja, morja, mor, mor. Kaikille, että miten mä nyt pystyn näitä videoita vittu laittamaan eteenpäin, kun ei editit toimi ja videot tulee miten sattuu saada. Vituttaako? Vähän vituttaako? 10 minuutin videon saisi puolessa tunnissakin tulemaan editoituna, mutta kun se ei tule kuin 2 tunnissa, saatana. Kumpi on teidän mielestä kivempaa? 1,5 tuntia vai tasan 2 tuntia editoimatta? Se on tullut, onko se nyt, mikä se on se? Mikä se on, kun tällä ei tule HD:tä tällä? Necrian FS36 ei tule HD:tä, vaan 480p. Kuman laatua, silti sen 10 minuutin videon saisi HD:nä. 1,5 tunnissa ja 480p 2 tunnissa. Missä on mennyt vituiksi? Miettikää sitä. Että nyt on huonot ajat, kun rupes YouTube vittuileen, että älkää, että jos mun olisi varaa ostaa, että olisi varaa ostaa uusi 100 euron edittiohjelma, niin ostaisin heti, mutta kun ei ole varaa laittaa sellaisiin ohjelmiin rahaa, että saatais videoita nopeammin YouTubeen, niin koittakaa kestää. Kyllä tässä jossain vaiheessa uusi ohjelma hommataan, mutta montako kuukautta siihen menee aikaa, niin en tiedä itse, että nyt ei editoida hirveästi videoita, kun hommat vittuilee. Että jos haluatte parempia videoita, niin jeesatkaa niin saatanasti aika nopeasti. Tässäkin juotu tällaista. Nyt on juotu tällaista. Tässä on Neteen kanssa vähän juotu vähän äijeniltä juomia, mutta kun ei ne tule nopeasti, kun ne kestää. Ja tämänkin videon, jos mä editoin HD:ksi, niin se tulee 15-16 tunnissa vasta. Kestää niin saatanasti, että en rupee editoimaan sen enempää, kun pistän tämän videon raakana tulemaan, että ei voi mitään. Nyt kun edit vittuilee, niin pahoittelen. Ei tule videoita niin kuin siihen tahtiin, kun mulla tulee videoita. Pahoittelen. Tämäkin video on editoimattama. Tätä ei ole tehty yhtään mitään tälle videolle. Ei yhtään mitään. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Vittu kun vituttaa, kun hommat kusee. Kun editit meni paskaksi. Nyt pitäisi saada jostain nopeasti. Eli 100 euroa rahaa, että saataisiin ostettua 2015 edittiohjelma. Mä en vareta mitään edittiohjelmia. Mä en suosi varettamista. Mä en käytä englanti kun toi. Mitä minä käytän, on suomalainen edittiohjelma, se on mulle hyvä. Mä en rupee mitään Sony Vegasia muita varetteleen, en käytä muita edittiohjelmia. Niin, että nyt pitäisi löytyä aika nopeasti, että saataisiin hyviä videoita taas tulemaan. Että uintivideot jää vituiksi, kun niitä ei voi uintivideoita laittaa tupeen, kun ei pysty editoimaan ne. Uintivideot nyt meni vituiksi kaikille uinnin ystäville, että harmittaa, kun ei saada sukellusvideoita tulemaan kunnolla tupeen, kun mun edittiohjelmat vittuilee, niin ei saada sellaisia videoita, kun te haluatte. Nyt mä lähden tästä näin nopeasti. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnemiin täältä. Näihin kuvia tunnemiin täältä.